No moro! Tämä olisi tämmöinen video, että mikä se temppu oli, miten moottorin, siis kolmivaiheen moottorin, pyörimissuuntaan voi vaihtaa. Näin. Tässä nähtiin äsken, että nyt tämä moottori tässä on, se pyörii tuossa myötäpäivään. Ja temppuhan oli sellainen, että vaihtaa ihan minkä vaan vaiheen paikkaa keskenään. Vaikkapa näin, että ykkösen ja kakkosen vaihtaa sen keskenään tuolla. Okei, tehdään semmoinen testi. Että jos se nyt tästä tarvitsisi vaihtaa se pyörimissuunta, mikä on näin, niin se voi vaihtaa vaikka täältäkin on näin, tuolta. Mutta enpä nyt jaksa sieltä. Ei se ole se idea, vaan se ilmiö tästä nyt selvitetään. Ja mä muutan sen vaihdetuksen tuolla. Okei, tässä pieni sähköturvallisuuspointti. Nyt on taas jännitteet on päällä. Okei, likari alas, sulakkeet alas, pääkytkin pois. Ja tästä mun testilevystä vielä sulakkeet. Anteeksi, toi pääkytkin alas. No, sittenhän oli sellainen juttu, että mistä tietää, että toimiiko tämä. Sitten on puhuttu monet kerrat jo. Mä nimittäin ajattelin, että mä nyt testaan tosta, koska mun tarvitsee vaihtaa täältä L1-2 vaihe tuolla keskenään. Niin mä testaan sen. Ja tämä proving unitti oli jo tuossa testissä mulla unboxingissa. Elikkä sitä ei tiedä, että toimiks tää. Ja näyttääkö se oikeesti jännit vai ei. No tämä meillä sitten, että kun tämä kyllä toimii, pistän tuosta näin tonne. Näin näyttää 230. Että voidaan päätellä, että tämä toimii. Nimittäin tämä juttu tässä. Tämä ei kerro yhtään mitään siitä, että toimiko meillä sitten se tämä itse koestinen jännitennäyttö. Noniin, se oli sivuseikka. Noin, sitten tosta jännite on täältä pois päältä. Otan tämän tästä pois. Ja mä nyt sitten teen tässä näin tämän perinteisen homman, että katson, että onko tässä jännitteitä vai ei. Ykkönen, kakkonen, ei oo. Ykkönen, kolmonen, ei oo. Kakkonen, kolmonen, sitten nolla. Nolla ja tosta sitten, anteeksi, vaihe ja nolla. Vaihe nolla, sitten sama vaihe maa, vielä nolla ja maa. Noin, ei ollut mitään missä. Sitten semmonenkin homma, mitä mä olen kuullut joskus. Jopa itse joskus tehnyt, myönnän sen, että en ole jaksanut pistää tästä jännitteet pois. Ottanut tästä sulakkeet alhaalla, ne johtot täältä pois ja vaihtanut paikkaa tuolta ne. Ei, mutta ei se ole ideaa. Pitää tehdä aina kuitenkin se jännitteettömän toteaminen. Okei, tosta. Okei, otan tuolta. Ykkönen, kakkonen irti. Ykkönen irti. Kakkonen irti. Sitten se tonne toisinpäin. Nyt se on 2-1-3. Se vaihejärjestys tuolla. On näin. Sitten tosta pistän tosta kannen päälle ja kokeillaan toimiko kone. Noin. Sitten tosta sähköt on päällä, kone käyntiin. Miten kävi? Kyllä. Vaihtoin suuntaa. Pyörii nyt vastapäivään. Että se olisi niinku semmonen homma. Okei. No, mitä sitten tapahtuu, jos tämä nyt pyörii sitten niin vastapäivään ja vaihtaa sitten niinku jotkut toiset täällä päittäin, niin kyllä, taas vaihtopyörimissuunta. Ei ole mitään väliä, mitkä vaihtaa, aina vaihtopyörimissuunta. No tehdään vaikka näin. Tuosta L3 ja L1. Jännitteet tässä on koitettu äsken. Juu, tuolla. Ja mitä sit mahtaa käydä? Nyt tää on näin. Siellä on 2-3-1. Noin, miten käy? Näin, taas vaihtopyörimissuunta. Niin, kai se loppujen lopuksi on näin, että
ykkönen, kakkonen, kolme, kun tulee jonnekin kämppään, niin vaan pitää ajatella, että se on sitten se. Ja periaatteessa sitten se, että sen pystyisi toteamaan sitten siellä jollakin, siis vaikka käyttöottomittarissa on se juttu, pyörimissuunnan mittaus. Miten se pyörii? YKK näyttää siellä sen. Että kyllä niin kuin tämä on sillain niin kuin tärkeä juttu nimittäin, että jos sulla on joku, vaikkapa joku iso kompressori tai joku vaan laite, mikä maksaa 50 tonnia, ja siellä moottori lähtee pyörii väärinpäin ja saa tuhoa aikaiseksi siinä. No, siellä on kyllä olemassa semmoista tunnistimet ainakin joissakin laitteissa, että se ei, niin kuin, ei se anna käynnistää, jos laiteet sun väärin. Elikkä tämän homman idea oli se, että vaihtamalla minkä tahansa vaiheen paikkaa keskenään, siis kaksi, niin aina pyörimissuuntaista siellä vaihtuu. Se on näin. Ykkönen, kakkonen ja sitten tosta kolmonen. Ja tämä on tämä alkuperäinen järjestys. Ja sitten voidaan vielä katsoa, että pyöriikö se vielä sitten oikein. Kyllä. Menee myötäpäivään.